Tänään Kielosari-arenalla kohtaa Jokikiekko ja Sotkamon Kiekko. Ottelusponsorina toimii kulkukoira.com. Kulkukoira.com on kotimainen yritys, joka on erikoistunut koirien kuljetusratkaisuihin. Yhtiön tarjoamat tuotteet ovat laadukkaita, turvallisia ja helppokäyttöisiä. Vieraile netissä kulkukoira.com ja löydät tarpeisiin sopiva koiranveräjä, varjokeitshäkki tai turvaverkko. Verkkokauppamme on auki 24/7. Tervetuloa! PJK jatkaa mukavasti runkosarjan 4. ja Sokion 1. Mikäli PJK voittaa tänään, alkaa se hätyytellä Cowboysin asema. No niin Ville, millä mieli sarjajohtaja vastaan? Ensimmäistä kertaa pari kuukauden tauon jälkeen saadaan kunnollinen haaste. Kyllä. Pitää pelata aika hyvää peliä, jotta jotain pisteitä ottaa. Kyllä. 6 voittoa takana, onko 7 tänään tulos? Toivotaan näin. Jos vaan homma rullaa niin kuin suunniteltu, niin sieltä pisteet lähellä. Heitä se vaan. Joo, kyllä. Ei muuta kuin onnea peliin. Kiitos. Hyvä peli ollut meiltä. Joo, näyttelevän dominointia kakkoserän PJKlle. Joo, kyllä, että Lappeenranta on loistavaa. On siinä. Tällaista verran mitään. On 2 maalipaikkaa. Niin jo, kyllä. Joo, eiköhän me katsota miten tää peli jatkuu tosta, että eikä tää voitto ala olleen. Kyllä, täältä samaan malleen jatketaan ne pisteet. Niin jo, ehdottomasti. Joo, kiitoksia.
jälkeen? 2 jakoiset. 3 pistettä tarjottiin ja 2 saatiin. Loppu hyvin, kaikki hyvin, mutta vähän loppupaukut koneesta viimeiselle vitolle. Niin just, kaveri tuli paljon iholle ja... Tuli ja sitten 3 kentällä me pelattiin ja sen jälkeen sitä 2 jätkää vielä tipahti, niin ei riittänyt ihan pensat tankissa aivan 3. erän loppuun asti pysyä omissa tiiviinä, mutta voitto kuitenkin. Joo, ja hyvää peliä. Osoitti kuitenkin tahdon voittaa. Että... No joo, kyllä. Ja varmaan parasta lätkää, mitä Kolmoskiväärin voi tarjota. Joo. Tosi hyvä peli. Ehdottomasti. Kyllä, onneksi olkoon ja kiitoksia. Kiitoksia. Antaahan soittaa, ottelun voittaa, tietenkin PJK. Vastus jo horjuu, tuskinpa torjuu, käy päälle PJK. Kun pikkumusta putojään, käsketys käy kantapäähän, paina ja tee, siellä lepäilee. Tässä on se pointti juuri, paitas alla pelituuri, lupaa siitä vaan, verkot heilumaan.